Siis mulla on lämmintä sienilinssi-muhennosta, joka on ihan sairaan hyvää. Ja sit mulla on mun kaikkien aikojen lempparisnäkkiä. Ja sit mulla on jälkkäriksi kahvi ja kahvilla rakastanin pulla. Ja mä oon täällä himas. Ei paremmasta väliä. Tässä on tosi paljon yrttejä. Kaikkea randomia niinku suolakurkkulientä ja kaurakermaa ja niin joo. Tässä on sienten lisäksi sieni soijakastiketta ja sitä toista semmoista sienikastiketta. Sen takia tää on niin super umamista ja sitten on tietty vähän tomaattipyreetä ja tommoista. Ja nyt tuli vielä aurinkokin.